Joonen Rantala tähän neljäntä ottelu aika reilu voitto Nokian KRP:lle, niin mikä oli se faktori tässä, että otettiin aika selvä voitto Olsista vikan peli? Ehkä maalinteko tulee eka mieleen, että oltiin aika tehokkaita omissa paikoissa. Niin sitten se lähti vähän alussa niin repeettoi peli ja sitten kun joutui Olssi vähän lähti antaa painetta ja avaa sitä omaa pakettia, niin pystyttiin rokottamaan lisää, että ehkä se on se syy. Kolme tuloksellisesti aika tasaista peliä ja yksi tällainen vähän reilumpi voitto teille, niin koetko, että tämä ottelusarja oli niin kuin tasaväkinen pelitilanteihin suhteutettuna? No siis kolme ekaa peli tosi tiukkoja lukemia, että ei turha niin kuin silleen alkaa sanoa, että oltaisiin jotenkin ylivoimaisia oltu, mutta kyllä niin kuin silleen koin, että tai niin kuin itse varmaan olo oli kuitenkin joka pelissä, että niin kuin koin, että oltiin eellä jonkin verran, mutta tiukkoja pelejä ehdottomasti, että ei missään kohtaa voi niin kuin jalkaa kaasulta ottaa. Seuraavaksi välieriä kohti, niin miten Nokian KRP lähtee valmistautumaan seuraavaa playerikierrosta varten? Me pitää reenaa ainakin nyt hyvin tässä, että nyt on puolitoista viikkoa aikaa, suurin piirtein sen verran aikaa reenaa ja valmistautuu. Kuka sieltä sitten tuleekaan vastaan, niin vähän katsoa, että miten ne pelaa ja muuttaa ehkä vähän meidän omaa peliä, jos sitä tarvitaan. Tai jos ei tarvitse, niin sitten pelataan omaa peliä. Kiitoksia. Ja Janne Kainolainen, tänään aika reilu voitto luistin seuraa vastaan, niin oliko tämä enemmän sellaista KRP:tä, mitä olisit odottanut tässä pudotuspelisarjassa näkevä? No en tiedä, otan tänne. niin totta kai haluaa aina tehdä maaleja ihan samaa kukaan vastusta ja silleen niin kuin reilusti ja näin poispäin. Ehkä tuossa vähän näkyy kaverillakin väsymisen merkkejä ja jonkunnäköistä, että kun haluttiin iskeä tuohon alkuun, niin sitten se varmaan kaveriakin vähän latisti, että ei varmaan silleen ihan oikeutetut numerot ollut kyllä ehkä tänään, mutta totta kai tyytyväinen, saatiin laajalla rintamalla sitä onnistumista. Tänään ei ollut oikeutetut numerot sun mielestä, kuitenkin otteluvoitot 4-0 Nokian KRP:lle tasaisista kolmesta matsista huolimatta, niin onko nämä otteluvoitot sun mielestä oikeutetulla numeroilla? No en mä tiedä, varmaan se kaveri olisi jonkun pelin voinut voittaa tuosta, että niin pelasi kyllä pirun hyvin ja iso hatunnosto kaverille, että kyllä niin kuin todella hienoa salibändiä pelaaja niin kuin tuonne noin valmennukselle Naamaselle iso hatunnosto, että pelaa niin kuin varmaan tuo pallollinen peli niin kuin haastavinta koko tässä sarjassa, että on pystynyt luomaan sen tänne ja nuo nuoret pelaajat ja kokeneemmatkin pystyy toteuttamaan sitä tuolla tasolla, niin sinne valmennuksen puolelle niin kuin iso hatunnosto ja toivon kovasti, että hänkin jatkaa tässä lajin parissa, että vaikka tästä hyppää nyt pois, niin loistavaa työtä lajin eteen on tehnyt hän ja tuossa silleen vielä niin kuin vähän asian vierestä, niin mahtavia persoonia on ilmeisesti lopettamassa tiiraa ja sieppiä ja tämmöisiä, niin kaikkea hyvää heille ja niin ollut hienoja ihmisiä, ei pelkästään pelaajia vaan ihmisiä, niin valitettavia persoonia tästä lähtee pois lajin parista. Nokian KRP seuraavaksi välijäriä kohti, niin miten tästä lähtee nokialaiset valmistautuu seuraava playerikierrosta varten? No joo, katsotaan ensin tietty, että kuka sieltä vastaan luistelee, että niin sen jälkeen päästään nyt tässä perjantaina taas vastaan viikon päästä olla se runkapäivä, että saadaan silleen rauhassa katsoa vastustajaa ja vähän reenaillakin, niin otetaan sitä kaikki irti. Minkä joukkue haluat, että tulee Nokia vastaan seuraava kierroksella? No, mikäs siellä oli SPV taas olla 7. runkosarjassa, niin sehän se voisi olla sitten varmaan runkosarjan perusteella, niin sekin voi. Kiitoksia. Yes. Olli Kinnunen, 3 tuollaista vähän tasaisempaa tappioa ja tämä 4. vähän reilumpi, niin miten sä omin sanoin kuvailisit tätä 4. ottelua Olssi ja KRP välillä? No joo, mitäpä tuosta nyt. Vähän samaa mikä viime vuonna klassikkia vastaan, että 4. peli jostakin syystä sitten lipsahtaa, että se on vähän vaikea tilanne tämmöinen 3-0 tilanteesta alta vastaajana lähteä. Että kyllä itsellä oli ihan täys usko, että tosta vielä saadaan kaivettua tänään voitto, mutta se on paha, että se vähän lipsahtaa tuossa alussa, niin vaikea sitten rivejä kasata, mutta en tiedä, vähän tyhjä olo niin kuin tässä vaiheessa varmaan kuuluu ollakin, että ei tuosta pelistä oikein jäänyt se enempää käteen. Playereissa sarjataulukku 1 vastaan sarjataulukku 8 ja kuitenkin haastatte 3 pelissä, niin koetko, että onko niin kuin sarjan kärki kuinka kaukana tällä hetkellä Olssiin verrattuna? No joo, kyllä tuossa siis hommia paljon on, että kyllä ei tosiaan olla vielä siellä ihan missä haluttaisiin olla tai oli tavoitteet tälle kaudelle, että vähän silleen mollivoittoinen kausi ehkä kokonaisuutena, että paljon pitää parantaa ensi kaudelle, että on ainakin itsellä nälkää taas tuossa kun reenit alkaa kesällä ja tulevaan kautta kohti, että tullaan vahvempana sitten takaisin ensi kautta kohti.
kommentoitkin, että Molli voittanut kausi kuitenkin Suomen Cupissa kakkosia ja kuitenkin se minimitavoite ainakin Naumasen mukaan oli päästä playereihin, niin olisiko mitään, mitä sä kommentoisit tätä kautta kokonaisuutena, että onko tämä niinku kuitenkin tyydyttävä suoritus vai miten tämä meni? No ehkä just se niinku minimi, mikä meiltä mun mielestä niinku odotetaan joka kaudelta, että tämä playeripaikka pitäisi olla ihan rutiinoitunut, että mieluummin oltaisiin siellä sijoilla 4-6 runkosarjassa, että päästäisiin, no tällä kaudella kärki oli niin tasainen, että oikeastaan QRP oli tuossa mikä haluttiinkin ja päästiin myös sitten haastaa ihan ok, mutta ei vielä riittänyt, että niin, vähän niin kuin sanoin, että minimit tästä nyt saatiin, että uutta kautta kohti. Kiitoksia. Harri Naumanen, tänään vähän reilumpi tappio QRP:tä vastaan, niin mikä oli ne faktorit, jotka erotti tänään nokialaiset Olssista? Jaa, no hankala nyt tästä lähteä analysoimaan sen tarkemmin, mutta että kyllähän me oltiin tilanteen vaihdossa aika paljon perässä tuossa ensimmäisessä erässä, ja siinä vaiheessa kun alkoi tulla koko ajan maaleja omiin, niin näki selvästi, että niin alkoi joukkoilla vähän usko horjua, että siitä oli hankala lähteä sitten nousemaan ottelusarja, mikä oli tilanne, ja tämän pelin tilanne eka erän jälkeen, niin näki vähän, että oli ilmat karonnut joukkueesta. Purtuspelisarjassa ottelut 4-0 Nokian KRP:lle. Näetkö, että tämä on ihan oikeutettu 4-0 voitto, vai onko Olssi yhä voinut napatakin? No jos olisi pelattu ihan kokonainen peli sillä omalla hyvällä tasolla, niin varmaan olisi voitu napatakin peli, mutta kyllä tämä varmaan ihan oikeutettu oli, että kyllä Nokia oli joka pelissä edellä meitä. Tällä kaudella Suomen Cupin kakkosia ja playeripaikka varmistu, sanoit tuossa runkosarjan jälkeen, että se oli se minimitavoite, niin mitä sä itse arvioisit esimerkiksi kouluasteikolla tämän kauden, että miten Olson suorittunut, ja vähän sanallisestikin siihen päälle? Jääs, eihän se nyt sillain kokonaisuutena vahva kausi ollut, että totta kai, se on pienet jutut, mitkä niin onnistui, että nimenomaan Cupin finaali oli hieno tapahtuma, ja sinne pääsy oli sillä historiallinen seuralle, ja totta kai playeri paikkakaan ei mikään itsestäselvyys ole Oulussa, että hieno juttu, mutta sillä kokonaisarvosana niin varmaan ne 7 miinuksen pintaan menneet, että ei me saatu kaikkia irti tästä joukkueesta, mikä tavallaan potentiaali olisi tuossa, niin totta kai syitä on paljon ja se vaatii varmaan pitemmän mietiskelyä ja analyysiä ja läpikäynyt, että niin mitä kaikkea siinä on, mutta ei se onnistunut kausi ollut. Itse et enää jatka luistiseuran päävalmentajan, niin voitko yhtään kertoa, että meidät, jotka on vielä salibändin parissa tästä eteenpäin? No se on mietinnässä, en ole millään mitään päätöksiä tehnyt. Että muutamia keskusteluja käytiin ja muutamia yhteydenottoja ollut, mutta että ei vielä ole sillain päätöksiä. Että niin. Tässä täytyy nyt vähän hetki huokasta nyt viimeisen pelin jälkeen ja mietiskellä, että niin, ottaako sitä taukoa vai lähteekö johonkin hommaan mukaan. Se nyt jää nähtäväksi. Että. Mutta tämä nyt ensinnä nyt varmaan tässä on sellainen pieni analyysin paikka. Ja samaan aikaan kiitokset koko Olos-seuralle ja pelaajille ja taustahenkilöille ja koko organisaatiolle, että sai olla tässä mukana 3 vuotta. Niin hienoja 3 vuotta ollut ja tosiaan enimmäkseen kiitollinen saa olla tästä tilaisuudesta. Kiitoksia.